Lahden Omakotiyhdistys on järjestämässä tämmöisen vetyseminaarin, webinaarin, että tämä sitten striimataan ympäri Suomea. Ja tietysti siellä on hyvin pitkälle Pietaloa asiakkaan. Minä tuossa aloitan pikkusen tästä asiasta. Ja nyt on semmoinen lause ensimmäisenä, mitä on noin kohta 50 vuotta käyttänyt esitykseni lopussa. Eli kehittynyt yhteiskunta tarvitsee kehittynyttä energiaa, ja se on sähkö. Lähitulevaisuuden sähkötarvit, pörssisähkö plus 15 minuutin sykleissä tehon ja energian myynti. Sitten näissä mittareet uusiutuu voimallisesti, ja siellä tulee tämmöinen HAN-liitin, Home Assistant Network-liitin mittareissa, jos myöskin jaetaan kuluttajille hyvin tarkkaa tietoa sähköverkon tilanteesta ja omasta tilanteesta. Saisiko ylävaloa pikkusen pois, niin näkisi tuon kaupunkiin? Eli ylävalo pois. Hei, tuolta siinä on noin päälle pois. Näkyykö paremmin? Ei, ylävalo on häiritsee. Kattovalo. Ota kattovalo pois sitten. No niin, nyt. Eli se, mikä nyt perustamalla on, niin Suomen sähkötuotanto ei polttamalla, niin siellä on tämän hetken tilanne. Ydinvoima on 4400 megawattia. Vesivoimaa 3164 megawattia, jos lasketaan kaikki purot, mitä Suomessa on. Sitten niin meillä on tällä hetkellä generaattoriteho tuulivoimassa 5700, mutta se 5-6-kertaistuu vuoteen 30. Ja nuo edelliset ydinvoima ja vesivoima ei ole miksikään, että siellä ei keritä tekemään ydinvoimaa lisää. Edellisessä meni 20 vuotta. Ja sitten aurinkovoimalat, siinä tapahtuu noin 10-kertainen kehitys, eli siellä tulee noin 7 vuodessa, voisi sanoa, että 10-kertainen aurinkovoimaloiden määrä. Eli siellä on vähän isompia voimalaitoksia, mutta myös pienkohteiden voimalaitoksia. Seuraavaksi. Nyt me päästään tänne vetypuolelle. Eli nyt kun meillä siellä aurinkovoimainen tuulivoima tuuppaa säästä riippuvaisesti energiaa voimakkaasti, niin vety on yksi niitä massiivisia energian säilöjiä. Pieneen tilaan mahtuu paljon energiaa. Ja sitten nämä vesivarat, mitkä on Suomessa ollut, näitä Lokan altaita ynnä muita, niin ne on loppuun hyödynnetty ja ympäristösyistä niitä ei varmaan tullut kauheasti lisää. Kaivoksiin tulee jonkinlaisia pumppuvoimalaitoksia, mutta ne ei ole isossa mitassa merkittäviä, mutta auttaa kuitenkin kokonaistilannetta. Uuden sukupolven sähkövarastointavat ovat vetyvarastot suuressa mittaluokassa, akkuvarastot teollisessa mittaluokassa ja akkuvarastot pienkohteissa. Tuollainen pieni kohde tarvitsee 60-100 kilowattituntia per vuorokausi. Tuulisähkö tulee olemaan vedyn pääenergialähde. Vety tulee varmistamaan sähkön oikea-aikaisen riittävyyden. Sähkö on pientuleen kustannustehokkain energiamuoto, helppo säätää. Ja sitten siellä tulee nämä aurinkopaneelit pienkohteisiin, sitten noin varavoimakseen biopolttoaineella on se sitten noin vetyä tai biopolttoainetta muuten, niin aggregaatit. Ja sitten tämä computing heater-järjestelmät, jonka pongasin Kaliforniasta noin 15 vuotta sitten, ja se tulee lisääntymään, että Suomessakin on Pateankosken sähkö on tehnyt, on uimahalli, laskentapattereiden hukkalämmöllä lämmitetään. Olepa hyvä. Ja sitten talossa vaaditaan viisas sähkökeskus.
Tehovuorottelu, energiankäytön oston sekä varastoinnin optimointi, akkuihin, veteen, betoniin. Siellä on nyt sitten uusimpana asiana tullut meidän niin tämä sähköauto, ja sitten se vaatii tietotekniikalta erittäin paljon, että meillä on kuituyhteydet kiinteistöihin, niin silloin me pystytään hallitsemaan tehokkaasti näitä energia- ja tehovirtoja. Ja siellä on sitten tämä säätöjärjestelmä, että se on niin kuin pientaloissa, teollisuuslaitoksissa, itse olen teollisuuslaitosten kanssa pelannut paljonkin näiden kanssa, niin siellä on akut, hybridi-inverterit, sitten vesivaraajat edellä samoin. Sitten kriittiset sähkölaitteet voidaan ottaa niitä akustojen kautta. Sitten betonin lattia, jätin sen tuonne viimeiseksi, koska niin se on minusta hyvä varaaja, mutta nyt näissä uusissa EU-direktiiveissä niin sitä ei katsota niin kuin varaavaksi energiavarastoksi, mutta minusta se sitten on. Minä kiitän tässä vaiheessa ja sitten seuraavaksi täällä jatkaa niin Pekka Komu, mutta sitä ennen, kun en päästä Pekan puheenvuoron, niin meillä on tilaisuuden sponsori eli Renkaasi toimitusjohtaja Saara Kujala on tässä eturivissä. Sitten Renkaasi oli Antti Roismäki. Sitten Lahti-Energialta on Jouni Haatarainen. Ja sitten on myöskin Lahti-Energialta Luukkanen Sandro. Olepa hyvä, Pekka. Sinä tuot Lahden kaupungin tervehdyksen ja katsot asiaa Lahden kaupungin kannalta hyötytalouteen. Olepa hyvä. Juu, kiitoksia paljon. Valot voi laittaa takaisin päälle, koska en käytä kalvoja. Tai käy sen näinkin, että vaan näe ehkä silloin, mutta kuulette. Joo, tervehdys vaan kaikille. Eli olen Pekka Komu ja tuon tässä Lahden kaupungin tervehdyksen ja myös Lahden seudun kehityksen Lahdenkin tervehdyksen. Samalla on se Lahdekissa sähköisen liikenteen klusterin Kemin vetäjä ja meillä on erittäin hyvä meininki siinä päällä. Ei ole päivääkään, että ei puhuttaisi vedystä. Koko eilinen päivä meni myös siinä ja mua viisaammat kohta tulee ääneen, mutta mä voisin käyttää tämmöisiä niin kuin kansankielen sanoja, että ehkä se mitä me ollaan sähköä yleensä käsitetty sähköautoina ja muuna, niin on suoraa sähköä ja vety sitten epäsuoraa sähköä, mutta seuraavat esityöt saa tulla korjaamaan, jos olin väärässä. Vähän pientä nyökytystä tuli tuolta. Täytyy kehua omakotiyhdistystä, että olette halunnut järjestää tämän tilaisuuden. Mun mielestä olette kyllä aallon harjalla ja asiassa, joka on tosi tärkeä meille kaikille. Ja se oikeastaan tuli tuossa sun Heikin erinomaisessa esityksessä äsken esiin, että miksi. Se, mitä tunnen ja tiedän meilläkin tätä aluetta, niin sähkön tuotanto lisääntyy aivan valtavasti. Erityisesti auringosta saatavan sähkön energian hyödyntäminen. Meillä tulee olemaan valtavia kenttiä, jossa sitä auringosta saatavaa sähköä kerätään talteen. Tuulivoimaa toivoisi olevan vielä enemmän. Ja tuossa just ennen kuin tänne lavalle tuli, niin keskusteltiin siitä, että kaikkihan sitä haluaa, mutta harvempi haluaa sitä juuri siihen oman talonsa viereen. Mutta olisi toivottavaa, että sitäkin alueelle saataisiin sitten lisää. Ja kun nämä on sekä aurinko että tuuli niin kausiriippuvaisia, niin se energiavarastointi on erittäin tärkeää. Ja vety on siinä erittäin hyvä vaihtoehto. Se, mitä mä teen siellä sähköisen liikenteen klusterin puitteissa, niin on sitten se, että miten me voitaisiin hyödyntää vetyä liikenteessä tulevaisuudessa. Ja siinä näyttää olevan erittäin mielenkiintoisia mahdollisuuksia, joita varmasti Renkaas myös tutkii. Mitään täyttä varmuutta ei tietenkään vielä ole, että mikä näistä käyttövoimista ja miten tulee olemaan sen paras. Mutta just nyt oma veikkaus on, että vety on erityisesti raskaassa liikenteessä hyvin mielenkiintoinen vaihtoehto.
Mutta oikeastaan mitä raskaampi ajoneuvo, sitä parempi vety on. Nyt kun alkoi yskä hyvällä hetkellä. Mutta lentokoneetkin siinä mielessä niin on hyvin mielenkiintoisia. Vedyn näkökulmasta, koska painaa paljon ja akkujen saaminen sinne on haastavampaa. Jonkinlaisena visiona voisi sanoa, että meillä olisi hyvä olla alueella raskaaseen liikenteeseen mahdollisimman hyvää latausinfraa. Tuskin me tulemme olemaan Suomessa ensimmäisiä, koska julkisistakin tiedoista ollaan pystytty päättelemään, että esimerkiksi Järvenpää, Lieto, Harjavalta on sellaisia paikkakuntia, joihin tätä vetylatausinfraa tulee aika nopeastikin. En pitäisi sitä niin olennaisena, ja voidaan sanoa, että Voikoski oli jo ensimmäinen aikaa sitten. Mutta se, että kuka tekee ensimmäisenä Suomeen sellaisen latausinfran, joka on todella hyvä ja jota hyödynnetään tässä raskaassa liikenteessä, logistiikassa ja toivottavasti renkaassa vedyllä sitten vielä tulevaisuudessa. Kaupungin arkkitehti ei päässyt tänään paikalle. Hän pahoittelee sitä, mutta pyysi, että tuon terveisiä. Jopa pisti pahimman puheen aikana oleva yskö pitkään aikaa, mutta kyllä te selvitte, jos minäkin. Niin, hän pyysi sanomaan sitä, että tämä kaavahanke, joka tähän renkaassi-projektiin liittyy, niin edistyy. Kaavoitus on tulossa vireille ja kuulemiset kesällä. Kuitenkin niin, että ei loma-aikaan, että kaikki pystyy siihen sitten vaikuttamaan. Halu on kuulla ihmisiä hyvin laajasti ja tarkasti ja kaupunkikuvaan saada pikemminkin positiivisia vaikutuksia nykyiseen tilanteeseen kuin sitten heikompaan suuntaan. Eli nämä terveiset myös tähän renkaassi-hankkeeseen liittyen, jolle toivon mitä positiivisinta jatkoa. Oikeastaan näillä sanoilla niin tämä on minun tervehdys. Toivottavasti ilta on oikein hyvä. Kiitoksia. Kiitoksia Pekka Lahden kaupungin terveisistä. Ja siinähän tuli jo vähän hyviä uutisia renkaasille. Ja nyt pidemmittä puheita, niin annan puheenvuoron renkaassin toimitusjohtajalle Saara Kujalalle. Olepa hyvä. Ole hyvä. Kiitos Heikki ja oikein paljon kiitoksia näin jo etukäteen teille kaikille, jotka olette näin torstai-iltana tullut tänne kuuntelemaan vetytaloudesta, sen etenemisestä ja toki tästä renkaassin hankkeista Suomessa ja erityisesti Lahdessa. Mä olen tosiaan Saara Kujala, olen renkaassin toimitusjohtaja ja kerron tässä aluksi vähän yleisesti, jatkan näitä hyviä alustuksia siitä, että mitä tämä vetytalous oikeastaan tarkoittaa niin kuin meidän renkaassin liiketoiminnan ja sen esimerkin kautta. Sitten kollega Antti Ruismäki tulee tähän kertomaan enemmän meidän hankkeesta täällä Lahdessa, jota kehitämme yhdessä Lahti Energian kanssa meidän kumppanina. Ja sitten Jouni pääsee sen jälkeen lavalle kertomaan enemmän, miltä tämmöinen hanke näyttää energiayhtiön näkökulmasta ja muutenkin asiaan liittyen. Meillä oli muutamat kalvot, voidaan vaikka laittaa ne tähän esille, niin päästään hyvin liikkeelle. Näin. Voidaan vaikka mennä siihen ihan seuraavalle kalvolle. Tässä kalvolla on aika paljon asiaa, mutta ajattelin lähteä kertomaan aluksi siitä, että puhutaan tästä vedystä, miksi tätä vetyä tarvitaan, mikä järki tässä koko hommassa nyt oikeastaan on. Ja niin kuin tässä kahdessa aikaisemmassa puheenvuorossa tuli jo hyvin esille, niin vety ja siitä jatkojalostetut tuotteet on tapa saada uusiutuvaa energiaa käyttöön siellä, missä se suora sähköistäminen joko pistorasian tai akkujen kautta ei ole mahdollista. Ja tässä mun kalvossa on jakanut vähän tätä asiaa, että no, miten sitä vetyä valmistetaan ja siitä polttoaineita ja missä sitä voi käyttää ja miksi siinä on järkeä näin 3 osaan. Ja aloitan ensiksi tuosta ihan
vasemmalta puolelta, missä on yksinkertaisesti käyty läpi sitä tuotantoprosessia, että mistä sitä uusiutuvaa vetyä oikein valmistetaan. Kaikki lähtee liikkeelle siitä, että laitos tarvitsee tuulisähköä, eli pitää olla uusiutuvaa sähköä, jotta nämä tuote, joka valmistetaan, olisi uusiutuvaa. Ja sitä voi täällä Suomessa valmistaa joko tuulisähköstä tai aurinkoenergiasta. Ja toki Suomessa tuulisähkö on edullisin tapa tuottaa, tuulienergia on edullisin tapa saada sähköä, niin siksi täällä Renkaassinkin projekteissa erityisesti tuulisähköä käytetään. Sillä sähköllä pilkotaan tämmöisessä elektrolyysärilaitteissa vesimolekyylejä vedyksi ja hapeksi, jolloin sieltä saadaan se vety erotettua. Nyt Renkaassin meidän tuotantolaitokset tulee toimimaan olemassa olevien voimalaitosten vieressä, esimerkiksi täällä Lahdessa, tuolla Kymijärven voimalaitoksen vieressä, ja silloin sieltä voimalaitoksesta olevista savukaasuista pystytään ottaa hiilidioksidia talteen. Ja oikeastaan se hiilidioksidin talteenotto johtuu siitä, että suoraa vedyn käyttöä vielä tänä päivänä on aika vähän. Eli vaikka on suuria toiveita siitä, että tulisi näitä vetykäyttöisiä rekkoja ja muutakin käyttöön, niin sellaista infrastruktuuria ei oikeastaan tänään vielä ole. Joten sen takia niin tässä tänä päivänä meidän kaikkein järkevin toimintatapa tosiaan yhdistää ne vety ja hiilidioksidi. Se tapahtuu tämmöisessä metanointireaktorissa, jolloin me saadaan uusiutuvaa metaanikaasua. On vastaava tuote kuin liikenteen biokaasu ja toki myöskin sitten fossiilinen maakaasu näin niin kuin kemiallisesta olomuodostaan. Ja sillä lailla, kun mekin Renkaasista halutaan edistää tätä siirtymää uusiutuviin polttoaineisiin nopeammin, niin kaasumaisille tuotteille on kova kysyntä jo tänään uusiutuville liikennekäytössä, mutta toki myös laajemmin nyt yhteiskunnassa, kun esimerkiksi Venäjän kaasun tuoti on tietenkin haluttu lopettaa ja sitä ei ole saatavilla, eli sitä kautta pystytään tuomaan myös niin kuin kotimainen polttoaineratkaisu. Se, miten toimitaan sitten näissä tuotantoprosessin eri osa-alueissa, syntyy jonkun verran prosessilämpöä, eli siellä on hyötysuhdehäviöitä, niin nämä kaikki otetaan talteen siitä prosessista. Ja ne lämpöpumpulla, niiden lämpötila nostetaan sitten siihen lämpötilaan, mitä esimerkiksi täällä Lahdessa kaukolämpöverkko vaatii, ja sitä kautta tämän prosessin hukkalämmöistä tai siitä tulevasta lämmöstä pystytään sitten saamaan kaukolämpöä lahtelaisten käyttöön. Se myös edesauttaa sitä, että kokonaisuudessaan tämmöinen prosessi on silloin hyvin tehokas, eli se hyötysuhde nousee lähelle 90%. Vedyn tuotannossa yksin se ei sitä olisi, mutta tällä lailla pystytään hyödyntämään täällä Suomessa erityisesti sitä, että täällä on myös tarvetta lämmitykselle ja saadaan tämmöinen kokonaistehokkuus tänne hommaan. No, sitten ehkä siihen toiseen kysymykseen, että miksi tällaisia polttoaineita ylipäänsä kannattaa tuottaa ja mihin niitä kannattaa käyttää, niin tosiaan niin kuin tässä aikaisemmissa alustuksissa tuli hyvin esille, niin kaikki mitä täällä kannattaa pystyy sähköistämään, niin se aina kannattaa tehdä. Ja sen takia esimerkiksi henkilöautoissa hyvin vahvasti tuodaan niitä sähköautoja esille. Samaten myös kevyemmät rekat, pakettiautot todennäköisesti tullaan näkemään hyvin paljon suoraa sähköistämistä tulevaisuudessa. Siellä akkukoot on pienempiä, niitä autoja on helpompi ladata ja näin poispäin. Mutta niin kuin tässä joukulainen kuvaaja tuossa keskikalvolla, niin Suomessakin on noin 100 000 rekkaa ja niistä noin 70 000 rekkaa on tämmöisiä kevyitä ajoneuvoja, jäteautoja, jotka vie kauppaan tavaraa ja muuta. Ja ne yleensä on parkissa yön yli ja ne on helppo ladata. Mutta se jäljelle jäävä 20 000 ajoneuvoa on niitä raskaan liikenteen polttoaineita, mihin suora sähköistäminen ei käy. Ja siellä on oikeastaan ne ainoat vaihtoehdot tuoda sellaisia uusiutuvia ratkaisuja on joko nämä uusiutuvat kaasut tai sitten uusiutuvat niin dieselpolttoaineet, niin kuin vaikkapa niin kuin Nesteen nämä MyDiesel-tuotteet. Näihin polttoaineisiin erityisesti, mitä nähtiin vuosi sitten, kun tämä energiakriisi alkoi, niin on myös tosi paljon hintapainetta uusiutuvaan dieseliin. Sen kysyntä kasvaa myöskin lentoliikenteen puolella.
ja sitä kautta näistä niin kuin edullisesta uusiutuvasta sähköstä tuotetulla polttoaineella on mahdollisuus olla se niin kuin kustannustehokkain tapa tuoda näitä päästövähenemiä tulevaisuudessa. Sitten ihan tuolla viimeisellä kalvolla vielä, että sehän varmasti puhuttu paljon julkisuudessakin, että tämmöiset teknologiat, elektrolyyserit, hiilidioksidin talteenotto, metanointi, niin on vielä aika kalliita teknologioita. Renkaaskin on ensimmäisiin hankkeisiin saanut myös valtion tukea näiden hankkeiden rakentamiseen, mutta siellä on odotettavissa, että kustannukset laskee ja sitä kautta päästään sitten semmoiseen hyvään kilpailukykyyn. Mutta mistä se tavallaan se toiminta, miten se toiminta saadaan kannattamaan ja miten se on järkevää myös kokonaisuudessa on se, että siellä pystytään hyödyntämään tätä hiilidioksidia tuotannossa, pystytään tätä kaukolämmön puolelta tuomaan semmoista niin lisää hyötysuhdetta, toinen tuote tähän koko tuotantoon. Ja sitten sen lisäksi nämä laitokset suunnitellaan sillä lailla, että ne joustaa sen sähkön kysynnän ja tarjonnan mukaan. Eli silloin kun esimerkiksi sitä tuulee enemmän ja sähköverkossa on runsaasti sähköä saatavilla, niin tämmöinenkin laitos pystyy tuottamaan enemmän energiaa ja vastaavasti taas vähemmän silloin kun sitä uusiutuvaa sähköä on vähemmän saatavilla. Mutta tämä ehkä tämmöisenä yhteenvetona tästä vetytaloudesta. Mä voin kertoa vielä vähän lyhyesti sitten Renkaasista. Jos otetaan seuraava kalvo. Renkaas on tosiaan yritys, joka perustettiin vuonna 2021. Mä lähti liikkeelle sijoituksella, joka tuli tuolta Herlinin Ilkalta ja nimenomaan oli tahtotilana nopeasti lähteä viemään vetytalouden investointeja eteenpäin ja tuoda niitä vihreää siirtymää ja puhtaampaa energiaa nopeasti liikkeelle. Me kehitetään hankkeita tällä hetkellä 5 paikkakunnalla Suomessa, täällä Lahdessa, minkä takia tosi mukava olla täällä tänään juttelemassa ja sen lisäksi Tampereella, Mikkelissä, Kotkassa ja Porissa. Renkaas meillä on tällä hetkellä noin 20 työntekijää, tiimi on koko ajan nopeasti kasvanut eteenpäin ja tulee ilman muuta työllistämään paljon ihmisiä, erityisesti siinä vaiheessa kun aloitetaan hankkeiden rakentaminen ja sitten kun niitä on toiminnassa, mutta jo myös nyt tässä suunnitteluvaiheessa niin hyvin paljon panostetaan siihen niin kuin laadukkaaseen suunnitteluun ja hankkeiden eteenpäin viemiseen. Renkaasilla mainitsin jo aikaisemmin, että Herlinin Ilkalta tuli se alkusijoitus tähän toimintaan ja ikään kuin kiihdyttämään tätä liiketoimintaa. Joulukuussa Renkaas sai myös vähemmistöomistajaksi saksalaisen Allianz-nimisen firman, joka taitaa olla itse asiassa maailman suurin vakuutusyhtiö ja nimenomaan investoimaan tämmöisiin niin kuin turvallisiin puhtaan energian kohteisiin. Eli sillä vakuutusyhtiöllä, mitä Suomessa vastaavia on varmaan Varma ja Ilmarinen, niin siellä tietenkin kun ihmisten vakuutustuloja ja rahoja on, niin ne täytyy semmoiseen turvalliseen kohteeseen myös sitten laittaa tuomaan tuloja ja sitä kautta hekin näkivät tämmöisen niin kuin laadukkaan vetytalouden yrityksen sellaisena, mitä haluavat tukea ja olla mukana omistamassa voimalaitoksia. Renkaas ei itse ole teknologiayritys, eli me nimenomaan kehitetään projekteja ja ostetaan sitten maailman parhailta teknologiatoimittajilta ne laitteistot, jotka sitten he integroivat ja toteuttavat ne projektit. Me ollaan niitä kehittämässä ja ollaan myös yksi omistaja näissä kaikissa laitoksissa. Ensimmäiset hankkeet tulevat tuotantoon Lahdessa ja Tampereella vuonna 2026. Ja siinä ehkä yhtenä tärkeimpänä tekijänä on se, että tämmöiselle tuotteelle on myös paljon kysyntää. Eli sekä näistä Lahden ja Tampereen hankkeista on ostajan kanssa sovittu, että he koko määrän ostavat ja sitten jakelevat eteenpäin omille loppuasiakkailleen. Ja tosiaan Tampereen hankkeelle siitä uutisoitiin jo viime joulukuussa, että ollaan saatu investointituki työ- ja elinkeinoministeriöltä ja Lahden hankkeelle tosiaan toivomme ja uskomme, että olemme saamassa tässä
vastaavanlaista tukea joko EU tai sitten täältä suomalaisista lähteistä niin, että hankkeen rakennus lähtee liikkeelle samassa aikataulussa kuin Tampereen kanssa tänä vuonna. Eli tämmöinen yhteenveto Rengasista. Ehkä vielä voin käydä yhden kalvon läpi ennen kuin annan Antille puheenvuoroa, hän voi kertoa enemmän tästä projektista. Yhteenvetona vielä tosiaan mainitsin 5 hanketta, mitä Rengas tulee toteuttamaan. Meillä tulee olemaan Suomessa myös muita hankkeita, joihin nostetaan suomalaista tuulivoimaa. Tuulivoimahan voi olla missä tahansa täällä Suomen verkon alueella, eli se linjoja pitkin siirtyy ja aika paljonhan sitä rakennetaan tuonne länsirannikolle muun muassa. Kaikki meidän laitospaikat on ja tulee olemaan yhteistyössä suomalaisten energiayhtiöiden kanssa nimenomaan sen takia, että pystytään sitten laajasti myös tukemaan energiayhtiöitä ja olla heidän kumppaninaan tässä myös siinä niin kuin lämmön hyödyntämisessä ja pystytään tuomaan sitä hyvää hyötysuhdetta ja tehokkuutta näihin hankkeisiin. Ja toiveissa oli se, että noin 1 miljoonan tonnin vuosittaiset päästövähennykset näillä hankkeilla olisi vuoteen 2030 mennessä. Jos mä annan Antti sulle tästä eteenpäin puheenvuoron ja varmaan paras, että otetaan kysymykset, niitä toivottavasti tulee meille runsaasti ja saadaan keskustelua aikaan, niin sitten kaikkien puheenvuorojen. Saisinko esittää kysymyksen? Ehdotukseni olisi, että jos otetaan keskustelu sitten puheenvuorojen jälkeen, niin silloin pystytään. Eli 19.30 otetaan ne siellä lopussa. Kiitoksia Saara erittäin valaisevasta ja täydentävästä esityksestä. Nyt annan Antille puheenvuoron. Ole hyvä. Kiitos ja hyvää iltaa kaikille munkin puolesta ja kiitoksia, kun saatiin tulla teille puhumaan. Mun nimi on Antti Ruismäki ja mä toimin meillä Rengasilla tämän meidän Lahden hankkeen projektipäällikkönä. Niin kuin Saara totesi, niin meidän tiimi on kasvanut aika ripeäseen tahtiin. Mä itse olen tullut Rengasiin mukaan tuossa helmikuussa, eli 3 kuukautta on ollut mukana. Sitä ennen ollut energia-alalla töissä kohta 6-7 vuotta eri firmoissa. Ja nyt pääsin innolla mukaan nimenomaan vetytaloutta toteuttamaan. Se on ollut mukava seurata tässä useamman vuoden ajan, miten se on kasvanut. Kiinnostus vetytaloutta kohtaan Suomessa ja hyvin innolla itse on toteuttaa. Voidaan mennä seuraavalle kalvolle. Saara tosiaan mainitsikin, että meillä on 5 hanketta eri paikkakunnilla, mitä me tällä hetkellä kehitetään yhteistyössä paikallisten energiayhtiöiden kanssa. Eli tosiaan Kotkassa, Lahdessa, Mikkelissä, Tampereella ja Porissa. Ehkä näistä niin kuin aikatauluista tosiaan ensimmäisenä meillä Lahti ja Tampere on selvästi tässä niin kuin aikataulussa ensimmäisenä. Luvitusprosessi on näissä hankkeissa käynnissä ja tuotannon tarkoitus alkaa vuonna 2026. Jos katsotaan pikkusen tarkemmin tätä, mennään vielä taaksepäin, katsotaan vähän tarkemmin tätä Lahden laitosta ja että minkälaisesta hankkeesta on kyse, niin tuotantoteholta puhutaan 40 megawatin metaanitehosta. Me tykätään puhua nimenomaan tästä ikään kuin yksikkönä siinä, että minkä kokoisista laitoksista puhutaan. Kun itse olen voimalaitosten kanssa vuosia pyörinyt, niin nämä tuntuu luontevalta, mutta onko Saara oikeassa, että noin 600 raskasta rekkaa on, mitä tällä polttoaineteholla ikään kuin niiden polttoaineen tarpeeseen vastataan tällä polttoaineella. Kaukolämpöä tuotetaan tällä laitoksella noin 400 gigawattituntia vuodessa, mikä vastaa suurin piirtein sellaista 13 000 omakotitalon lämmityskulutusta, jos on kaukolämpössäkin, noin niin kuin suuruusluokka. Laitos tullaan toteuttamaan 2 osassa, eli ikään kuin nyt kehitetään hanketta kokonaisuutena
mutta ikään kuin tämä laitos, mikä tulee vuonna 2026 aloittamaan tuotannon, niin se on näistä luvuista puolet. Eli se on meidän ikään kuin yksi laitosyksikkö koko, mikä silloin tulee aloittamaan tuotannon. Mennään seuraavalle. Päästään jo vähän lähemmäs konkretiaa, että mihinkä tullaan sijoittumaan ja miltä vetylaitos tulee näyttämään. Eli tässä kuvassa näkyy tuossa yläreunassa, ilmakuvassa ehkä vähän hankala hahmottaa, mutta tuossa yläreunassa näkyy Kymijärven voimalaitokset. Ja meidän hankealue on siinä suoraan eteläpuolella tällaisella Urasan tontilla. Ollaan tosiaan selvitetty ympäri Suomea aika paljonkin näitä eri laitospaikkoja, eli viittahanketta kehitetään, ja tämä Urasan tontti on erinomainen sijainti power to gas tai tällaiselle vetypolttoaineiden tuotantolaitokselle. Niin kuin tuossa aikaisemmin jo kävi ilmi, niin tällainen laitos tarvitsee toimijakseen prosesseja varten hiilidioksidia, ja niitä me saadaan tuosta Kymijärven voimalaitokselta, ja lyhyt etäisyys siihen niin on oleellista. Sen lisäksi laitos kuluttaa merkittävän määrän sähköä, ja myöskin se, että tässä Kymijärven voimalaitoksilla on hyvin vahva sähköverkkoinfra jo valmiina, niin se mahdollistaa sen, että me pystytään tehokkaasti tässä toimimaan. Sitten taas tuotteina tältä laitokselta syntyy tosiaan prosessilämmöstä tuotettua kaukolämpöä ja tätä uusiutuvaa synteettistä metaania. Ja molempien näiden kannalta tämä sijainti on myös erittäin hyvä. Siksi eli Kymijärven voimalaitokset on tässä, mitkä on päätuottaja Lahden alueen kaukolämmölle. Ja sitä kautta tämä lämpö, mikä syntyy täällä power to gas -laitoksella, niin pystytään tehokkaasti hyödyntämään Lahden kaukolämpöverkossa. Ja toisaalta myöskin Gasgrid Finlandin operoima maakaasun siirtoverkko sijaitsee myös tässä lähellä, eli sitä kautta pystytään tämä tuotettu uusiutuva synteettinen metaani siirtämään sinne loppukäyttöön hyvin tehokkaasti. Me ollaan tässä hankkeen kehityksen aikana todella paljon tehty tietysti yhteistyötä sekä Lahti Energian että Lahden kaupungin kanssa, ja se on erikseen mainittava, että tätä hanketta on kyllä erityisen mukava kehittää ja yhteistyö on ollut tosi hyvä. Seuraavalle. Saaralla oli myöskin tuolla jo ensimmäisillä kalvoilla selitetty, että miten tämä prosessi toimii, mutta mä ajattelin, että tämä on ehkä sen verran omasta mielestä ainakin mielenkiintoinen asia, niin halusin nostaa vielä pikkusen isommaksi ja käydä vielä kertaalleen läpi, että nimenomaan täällä Lahdessa, niin miten meidän tuotantoprosessi tulee toimimaan. Homma lähtee siitä, että suomalainen tuulivoima, sitä kautta hankitaan uusiutuvaa sähköä. Ja ihan jo niin kuin, ihan tilaisuuden alustuksessakin nähtiin, niin tuulivoimakapasiteetti tulee kasvamaan Suomessa merkittävästi. Ja sitä kautta on niin kuin huomattavat määrät tuulivoimaa tulossa, ja sitä kyllä riittää ehdottomasti tämän kaltaiselle hankkeelle myös. Uusiutuvan sähkön lisäksi tänne elektrolyysiprosessiin, niin sinne syötetään tosiaan vettä. Se on ihan tavallista hanavettä, mitä prosessissa käytetään, mutta se ensin puhdistetaan oikein niin kuin erityisen tällaiseksi prosessivesikelpoiseksi, mutta se tulee ihan tavallisesta vesiverkosta. Ja siellä sitten tämä vesi uusiutuvan sähkön avulla pilkotaan vedyksi ja hapeeksi. Ja silloin tosiaan, kun ollaan käytetty uusiutuvaa sähköä tässä prosessissa, niin sitä kutsutaan silloin vihreäksi vedyksi. Näitä, jos on seurannut vetytalouden uutisointia, niin näistä puhutaan aina monellakin eri värillä, mutta ehkä ne tärkeimmät on vihreä vety, silloin on uusiutuvasta vedystä kyse, ja sitten taas harmaa vety on, mihin viitataan yleensä, kun se tulee fossiilisista lähteistä. Sitten seuraava prosessin raaka-aineiden lähde on tosiaan Kymijärven voimalaitokset. Sieltä otetaan talteen savukaasua, mikä normaalisti puhalletaan piipusta ulos, ja siitä savukaasuvirrasta otetaan hiilidioksidi talteen.
Eli täällä taas tämä tällainen tekninen termi, mitä paljon käytetään, on CCU, eli Carbon Capture and Utilization. Ja kun otetaan tätä bio- tai jätepohjaista hiilidioksidia talteen ja tällaisessa metanointireaktiossa yhdistetään vety ja se hiilidioksidi, niin siellä tuotetaan uusiutuvaa synteettistä metaania. Eli kemiallisesti se on ihan niin kuin samaa tavaraa kuin maakaasu, mutta se ollaan tuotettu päästöttömästi. Ja sen tuotantoprosessin jälkeen me siirretään tämä metaani kaasun siirtoverkkoon ja sieltä kohti loppukäyttöä. Tuossa sitten kuvan alareunassa näkyy, että prosessissa syntyy lämpöä. Tässä näkyy, että se tulee tuolta metanoinnista, mutta itse asiassa, jos nyt ihan tarkkoja ollaan, niin suurin osa siitä lämmöstä syntyy tuolla elektrolyysiprosessissa. Mutta useastakin eri lähteestä kerätään talteen kaikki syntynyt hukkalämpö ja lämpöpumppujen avulla sen lämpötilaa nostetaan sillä lailla, että se pystytään hyödyntämään Lahden kaukolämpöverkossa. Ja tämä on nimenomaan merkittävä se hiilidioksidi vapaa kaukolämmön lähde. Eli nimenomaan kun energian lähde tälle prosessille on tuulivoima, niin, se lämpökin on silloin päästötöntä. Seuraavaan. Tässä ajattelin, että voi olla mielenkiintoista nähdä nyt konkreettisesti, että miltä se Power to Gas-laitos tulee näyttämään. Eli tässä kuvan vasemmassa reunassa on leikkaantunut suurin osa siitä pois, mutta siinä näkyy Kymijärven voimalaitokset, eli nyt katsotaan täältä niin kuin ikään kuin lännestä päin. Ja tuossa näkyy tuollainen putkikanava, mitä pitkin tosiaan sieltä voimalaitokset otetaan savukaasu talteen, ja sitten täällä laitoksilla tapahtuu loppu. Eli elektrolyysiprosessi, hiilidioksidin talteenotto ja sekä se polttoaineen että päästöttömän lämmön tuotanto. Ja tästä tosiaan laitokselta siirretään maakaasuputkilinjaa pitkin tuotettu polttoaine loppukäyttöön, eli nämä 600 rekkaa, mitkä tällä pystytään tankkaamaan, niin ne ei suinkaan ole tulossa tähän Lahteen kaikki sitä tälle tontille tankkaamaan. Eli se siirretään muualle loppukäyttöön ja jakelu tapahtuu toisaalla. Seuraavaan. Aikataulusta tosiaan vielä sen verran, että yhteistyössä Lahti Energian kanssa ollaan jo jonkin aikaa kehitetty hanketta, tehty ensin ihan perusselvityksiä, että onko täällä edellytykset sille, että laitosta pystytään tähän rakentamaan. Niin kuin totesin siellä vähän aikaisemmin, tässä on erinomainen sijainti, mihin ollaan pystytty lähteä hanketta kehittämään. Tällä hetkellä meillä on sellainen vaihe käynnissä tässä hankekehityksessä, että hoidetaan laitokselle kaikki luvat kuntoon. Eli tällä hetkellä meillä on ympäristövaikutusten arviointi käynnissä. Ja ikään kuin seuraava steppi tuossa, eli investointipäätös, tullaan tekemään tämän vuoden loppupuolella. Ja siihen mennessä nimenomaan tällä hetkellä me kovasti työstetään sitä, että kaikki tarvittavat luvat hoidetaan laitokselle kuntoon, suunnitellaan teknisesti se sinne loppuun asti. Eli nyt koko ajan on niin kuin, tekninen suunnittelu täsmentyy koko ajan ja sen lisäksi laitoksen rahoitus hoidetaan tässä kuntoon nimenomaan tämän vuoden puolella siten, että pystytään investointipäätös tekemään tämän vuoden lopussa. Rakentaminen laitoksella kestää noin 2 vuotta, mikä tarkoittaa sitä, että vuonna 2026 pystytään aloittamaan tuotanto ja operointi. Seuraavaan. Ja tällaisen satojen miljoonien investoinnin kautta Lahdesta tulee merkittävä edelläkävijä tulevaisuuden energiaratkaisuissa. Lahti on jo nyt tietysti tällaisen hankkeen kehittämisessä mukana ollessaan mukana edistämässä vetytaloutta ja vähentämässä liikenteen päästöjä ihan merkittävällä tasolla. Hanke tulee rakennusaikana tuomaan Lahteen noin 200 henkilötyövuotta ja operointiaikana noin 20 työpaikkaa.
Ja sitten suurena tekijänä tietysti tässä, että mitä kautta paljon myöskin nimenomaan Lahti Energian kanssa tehdään yhteistyötä, niin laitoksen prosessilämmöstä tullaan tuottamaan merkittävä määrä hiilidioksidivapaata kaukolämpöä Lahden alueella. Siinä oli mun kaikki. Seuraavaksi. Joo, kiitos. Kiitoksia. Tässä tuli aika hyvin asiaa sen verran, että tuossa myös Lahdessahan on myöskin sähköautoklusteri, niin myöskin tämä Lappeenrannan yliopiston osasto Lahdessa on myöskin aloittanut, että siellä on tätä energiaopetusta runsaasti, että täällä Lahdessa kyllä niitä uusia energiaosaajia tulee olemaan. Ja nyt annan puheenvuoron Lahti Energian toimitusjohtajalle Jouni Haikkaiselle, että olepa hyvä. Joo, kiitoksia. Tervetuloa tänne minunkin puolesta ja tosiaan mielenkiintoisia esityksiä kuultu vetytaloudesta ja tässä vähän niin mikä tämä Lahti Energian näkökulma tähän hankkeeseen on. Ehkä tuosta historiasta vielä tähän hankkeeseen, että aika tarkkaan 2 vuotta sitten, eli keväällä 2021 Lahti Energiassa tehtiin vetystrategiaa, pohdittiin tätä, mitä vety tarkoittaa meille ja nähtiin ne mahdollisuudet tuon Kymijärven voimalaitoksen yhteyteen rakentaa vedyn tuotantoon. Edes kiinnostus tulee nimenomaan sieltä, että saadaan sitten kaukolämpöä hyödynnettyä, kaukolämmön tuotannossa hyödynnettyä. Sitten nähtiin myös mahdollisuus siinä, että ihan samalla tavalla kuin Renkaas tässä kävi läpi, niin nähtiin se, että pelkästään vedylle ei vielä ole markkinaa, että välivaiheessa ainakin ehkä pidemmäksi aikaa niin tämä synteettisen metaanin mahdollisuudet sillä, että sillä on valmis markkina liikennepolttoaineena ja muutenkin polttoaineena on olemassa. Ja niin, meidän näkökulmastakin tuo meidän laitospaikka tarjosi siihen erinomaiset mahdollisuudet. No, miksei lähty sitten itse hankkeeseen ja lähtee sitä, niin ensinnäkin, että meillä ei ole tarvittavaa osaamista ja toisaalta myös näin kaupunkinomisteisena energiayhtiönä, niin kyllähän se meidän riskinkantokykykin on sen verran heikko, että tarvittiin siihen kumppania. Todettiin, että tarvitaan tähän kumppania sitten loppukesästä 2021 itse asiassa ensimmäisten keskustelujen jälkeen havaittiin, että tämä on tämmöinen erinomainen startup, jossa on hyvää osaamista ja niin luotettiin siihen ja tässä vaiheessa näyttää hyvältä ja uskoa, että saadaan vietyä hanke tehokkaasti loppuun asti. Sitten miksi Lahti Energia on kiinnostunut ja tietysti tämä tämänhetkinen tilanne tuossa vuosi sitten, kun Venäjä hyökkäsi Ukrainaan, muutti tämän hankkeen vielä entistä mielenkiintoisemmaksi myös Lahti Energian näkökulmasta. Tuon viime kevään jälkeen me uudistettiin strategiaa, otettiin vielä enemmän etunojaa, visio rohkeasti ilmastopositiivinen. Tarkoittaa meille sitä, että investoidaan vielä lisää siihen, että päästään fossiilista polttoaineista eroon, mutta sitten nähtiin myös tämä, että meidän pitää nopeuttaa polttamiseen perustuvasta lämmöntuotannosta siirtymistä sähköön perustuvaan lämmöntuotantoon. Kuitenkin niin, että se polttaminen tulee olemaan siellä, on sitten biopolttoaineen polttamista, eli metsähaketta tai sitten sitä jätepohjasta. Tulee olemaan vielä pitkään se peruskaukolämmön tuotantoratkaisu, johon sitten tämä vetylaitos ja siitä syntyvä metaanituotanto sopii oikein hyvin. Otetaan seuraava. Tuossa on itse asiassa näitä meidän muita hankkeita, ja se on tietysti isossa roolissa myös tämä Renkaasin hanke, mutta mitä me tällä hetkellä tehdään tämän vetylaitoksen lisäksi, meillä on laitosprojekti menossa itse asiassa tuossa Harpallin juomotehtaan yhteydessä, sinne on rakennettu biokaasulaitos tai rakenteilla biokaasulaitos, otetaan käyttöön tässä keväällä, joka on myös hyvä kiertotalouden esimerkki siitä, että hyödynnetään juomotehtaan oluen pohjasta mäski biokaasutuotannossa ja täydennetty sähkökattiloilla ja saadaan siitä juomotehtaasta täysin hiilineutraali. Se käynnistyy tässä kesään mennessä. Sitten tuossa on toteutettuja hankkeita. Viime vuonna otettiin tuolla Liuhankkalassa lämmöntalteenottopumppu laitoskäyttöön, tuottaa siellä kaukolämpöä jo nyt. Ja sitten yksi esimerkki vielä
prosessilämmön tuotannosta sähköllä. Eli sähkökattiloita rakennetaan jo tällä hetkellä myös tänne Lahteen, mutta myös Suomeen aika paljon. Kymijärven valmennusalueella on tosiaan tämä Renkaasi-hanke, joka toteutuessaan sitten myös käyttöön 2026. Meillä on sitä ennen tavoitteena ottaa 60 megawatin sähkökattila käyttöön 2024 loppupuolella. Kaukojäähdytystä tarjotaan myös kaupungin alueella. Ensimmäisenä kohteena tuo kaupungintalo, joka valmistuu sitten elokuussa remontista. Ja nyt sitten kun kaupunki tässä keskustelulla uutta rakentamista, niin meillä on sitten tarjolla siihen myös jäähdytystä. Näiden lisäksi tuon vision toteuttamiseksi mietitään erilaisia lämpövarastoratkaisuja, koska kaukolämmön merkitys tässä lämmöntuotannon sähköistymisessä on myös paljon siinä, että voidaan käyttää, tai itse asiassa lämpö tarjoaa erinomaisen varaston energialle, ja sitä kautta tämä sektori-integraatio edellyttää myös sitä, että lämpövarastoja rakennetaan. Muita mahdollisia lämmön lähteitä on sitten tuossa rakennusten jäähdytyksestä syntyvän lämmön talteenotto kaukolämpöverkkoon tai näitä teollisuusprosesseista, muista vedentuotannosta. Ja sen lisäksi vielä harkitaan toisen isohkon sähkökattilan rakentamista tähän meidän verkon alueelle. Tässä ehkä vielä tästä tuon hiilidioksidipäästöjen kehityksestä, eli vähän historiaa puhua siitä, miten Lahti-energian fossiilista polttamista syntyneet hiilidioksidipäästöt ovat vähentyneet merkittävästi, eli päästiin 2020 meidän tavoitteeseen. Kymijärven 3. voimalaitoksen valmistumisen jälkeen me ollaan investoitu tuulivoimaa jo tuolta 90-luvun lopulta lähtien. Rakennetaan tälläkin hetkellä meidän osakkuusyhtiöiden kautta tuonne Pohjanmaalle. Suomen hyötytuulee EPV Energian kautta osuusvoimaa, tuulivoimaa, ollaan isossa puistossa mukana siellä. Nyt voidaan hyödyntää sitten siellä tuotettua sähköä sitten edelleen lämmöntuotannon päästöjen vähentämiseen. Kun tuo vetylaitos sitten saadaan valmiiksi, niin ottaa vielä hiilidioksidia talteen, niin pikkuhiljaa ollaankin jo siinä, että ei pelkästään hiilineutraaleja, vaan hiilipositiivisia täällä Lahdessa. Tässä minun osuus ja nyt varmaan sitten kysymyksiä. Otetaan monen kysymykset. Kiitoksia Jouni erittäin valaisevasta Lahti-energian toiminnasta vihreiseen energiaan ja tietysti tämä yhteistyö Renkasin kanssa niin kuin tulee olemaan merkittävä täällä alueella. Ja jatkaako tästä nyt sitten niin Saarros? Ei ole enää mitään. Asia siellä on selvä. Eli nyt niin Lahti-energia on käyttänyt ja kaikki on esitelmöissä käyttänyt puheenvuorossa. Ja nyt se oli ensimmäisiä kysymyksiä, että olkaa hyvä. Joo, olen taistellut ja kysyisin, mikä tekee vedistä nyt edullista valmistaa, koska aikaisemmin se on ollut liian kallista. Olkaa hyvä sanoa. Joo, kiitos. Erittäin hyvä kysymys. Tässä vedyn valmistuksen muuttuminen edullisemmaksi se on pitkän teknologisen kehityksen tulos, johon sitten yhdistetään se, että koko yhteiskunnassa myös sitten halutaan tukea tätä siirtymää pois siitä fossiilisten maan alta kaivettujen polttoaineiden poltosta. Eli ehkä se ensimmäinen ja tärkein tekijä on se, että kun täällä niin kuin tuulesta tuotettu sähköntuotanto on tullut edullisemmaksi, on isompia myllyjä ja siellä on ollut paljon osaamista ja kehitystä ja tullut isompia tehtaita, niin mistä näitä tuulipuistoja on voitu rakentaa, niin niiden kustannukset on laskenut todella paljon. Ja samanlaista on sitten maailmalla tapahtunut aurinkopaneelien kanssa ja nyt täällä Suomessakin, jossa aurinko paistaa vain kesäisin, niin nyt tehdään myös sitten Suomeen niitä isoja aurinkovoimaloita. Eli siellä kun se raaka-aine eli sähkö on tullut edullisempaa, niin se on se ensimmäinen edellytys. Ja nyt tämä tämmöinen vetybuumi, kun just halutaan pois niistä fossiilisista polttoaineista ja on nähty, että ei ne akut riitä kaikkeen, että on paljon semmoista teollisuuden alaa ja näitä rekkoja ja laivoja, mihin pitää myös pakata sitten näitä polttoaineita säiliöön ja sitä kautta saada
niin on tätä vetytaloutta lähdetty edistämään ja sitten on myös nämä elektrolyyserin valmistajat ovat alkaneet tehdä tosi suuria niin kuin valmistuslaitosinvestointeja ja siellä sitten taas saadaan näiden laitteistojen kustannusta alaspäin. Eli ne varmaan on ne päätekijät ja toki tässä mitä mekin halutaan tuoda sitä semmoista tehokkuutta, että kun asioita suunnitellaan kerran hyvin ja sitä monistetaan, niin sitä kautta pystytään sitten viemään koko toimialaa eteenpäin. Olin näkevinä, että ihan takarivissä oli seuraava kysymys ja sitten sen jälkeen kolmas. Timo Karvainen, energian ammattilainen. Joo. Minua kiinnosti tuo metanointi. Minulla on kemiaa opiskellut joskus vähän. Onko se prosessi tässä, siis prosessiyhteyden, niin onko se liikesalaisuus vai voiko sen kertoa tai näyttää, miten se metanointiprosessi tapahtuu? Se tuntuu hieman odotetaan. Joo, no metanointiprosessissa sinne johdetaan vetyä ja hiilidioksidia. Ja siellä on kahdenlaista metanointityyppiä. Toiset perustuu tämmöiseen nikkelikatalyyttiin, puhutaan katalyyttisestä metanoinnista. Ja toinen sitten tämmöisiin niin kuin mikrobeihin, jotka ikään kuin voisi ajatella, että ne siellä syövät sitä vetyä ja hiilidioksidia. Molemmissa se kemiallinen reaktio on sama, eli se hiilidioksidi ja vety muuttuvat metaanikaasuksi ja vedeksi. Ja siitä se on aika yksinkertainenkin tämmöinen peruskemian reaktio, mutta siellä nimenomaan pitää olla se joko se tietty katalyytti tai tietty mikrobi, joka tämän saa aikaan. Tässä oli etuhiirissä tuo rouva. Vedystä kun kyse, niin se on sitä kaasutyötä aika reagoimaan. Meneekö se suoraan prosessiin valmistuttua vai säilytään se erikseen? Säilytään mitä riskejä siinä on? Joo, tosi tärkeä kysymys. Juuri näin, että vedyn käsittelyhän vaatii erittäin hyvin suunniteltuja turvallisuusjärjestelyitä, johon mekin ollaan Renkassissa alusta asti laitettu paljon huomioita. Meillä on Suomen johtavia asiantuntijoita, jotka on muun muassa Voikoskella ja muissa Suomessa jo vetyä käsittelevissä yrityksissä tehneet työtä. Ja myöskin tämä liiketoimintahan on Tukesin hyväksymään jo etukäteen, sen täytyy olla jo Tukesin jatkuvasti valvomaa. Renkassin prosessissa on jonkun verran myös vedyn varastointia siellä voimalaitoksella ja se tulee nimenomaan siitä näkökulmasta, että tämän voimalaitoksen pitää pystyä reagoimaan siihen tuulisähkön saatavuuteen, joka taas, jos sellaista reagointikykyä ei olisi, niin se tietenkin myös ehkä vähän väärällä lailla vaikuttaa, tai sanotaan, että se sähkö ei silloin välttämättä ole uusiutuvaa silloin, jos tuulisähköä ei ole saatavilla. Mutta nämä kaikki varastojen koot, siihen liittyvät turvajärjestelmät, systeemi, siinä hyödynnetään sitä maailman parasta osaamista laitevalmistajilta ja Suomessa on kuitenkin paljon kokemusta vedyn käsittelystä teollisuuden puolelta ja tuodaan siihen sitten Tukesin niin kuin, valvonta ja hyväksyntä päälle. Mutta olet oikeassa, että ne on tosi tärkeitä asioita tässä vetytaloudessa. Täällä oli, olkaa hyvä. Onko teknologia vastaavaa ja tuottaa suurin piirtein vastaavaa laitosta, mikä tänne on tulossa, niin jossain on käytössä? Joo. No, tässä on 3 pääteknologiaa, eli on nämä elektrolyyserit, hiilidioksidin talteenotto ja metanointi. Elektrolyyserilaitoksia tässä mittakaavassa on rakenteilla paljon ja myös paljon tätä suurempiakin laitoksia, esimerkiksi Euroopassa ja Yhdysvalloissa. Tässä koko luokassa toimivia jo pitkään käytössä olevia laitoksia niin on hieman pienempiä, mutta sinänsä samaa teknologiaa hyödyntäviä, eli sen sijaan, että olisi muutama moduuli, niin tässä on muutama enemmän. Hiilidioksidin talteenotto on itse asiassa hyvin paljon käytössä maailmalla ja tätä paljon suuremmassakin mittaluokassa. Siitä metanoinnista on ehkä
Sitä ei ole kovinkaan monessa paikassa vielä kaupallisessa käytössä, koska se on ollut just tähän fossiiliseen venäläiseen maakaasuun verrattuna niin paljon kalliimpaa, että tavallaan ne semmoiset ikään kuin kaupallinen järki sitä hyödyntää tähän prosessiin on syntynyt vasta viime vuosien aikana, mutta muun muassa Saksassa on tällaista katalyyttiseen metanointiin perustuva reaktori noin puolikkaan kokoinen tästä oli vuodesta 2013 käytössä. Eli ihan sinänsä jokaisesta teknologiasta on olemassa käyttökokemuksia jo pitkältä ajalta. Oletko? Joo, vielä siitä elektrolyylisistä jatkaisesta, jos energia-alalta. Elektrolyysistä teknologia on monenlaista maailmalla. Miten olette päätyneet siihen teidän teknologiaan? Tuleeko kaikki teidän hankkeisiin Suomessa sama teknologia, nyt olette varmistaneet, että se on varmasti toimiva kaupallisesti järkevää? Joo. Sitten toinen kysymys, että miten tämä kotimaisuusaste on oikeasti kiinnittänyt siihen huomiota, että näinkin mittavat hankkeet Suomessa, että tämä pysyisi mahdollisimman tasossa, tämä suurin osuus olisi mahdollisimman korkealla tasolla, myöskin käytännön kunnossapidon varauksien. Kyllä. Joo, kyllä. Jo teknologiavaihtoehtojahan tähän elektrolyysäriin on monenlaisia. Ja taas jo tässä alkuvaiheessa käytiin hyvin tarkasti läpi siellä. Ja osa näistä teknologiavaihtoehtoista karsiutui pois nimenomaan siksi, että niistä ei ole tarpeeksi referenssejä. Silloin ei voida, silloin on paljon epävarmuuksia, mitä emme pysty tässä liiketoiminnassa ottamaan. Meillä on tällä hetkellä muutama laitevalmistaja ja siellä on pari teknologiaa, jotka molemmat on tällaisia, mitä on jo paljon käyttökokemuksia ja niihin myös paljon panostetaan maailmalla. Samoin myös Suomessa, kun näitä vetytalouden hankkeita on paljon eteenpäin. Me tullaan käyttämään RenGasissa eurooppalaisia toimijoita. Totta kai on toiveena, että löydettäisiin myös nimenomaan suomalaisia kumppaneita niihin osioihin, missä suomalaista teknologiaa on saatavilla. Ja totta kai näin, kun puhuttiin nämäkin laitokset, että hyödyntää tosi paljon suomalaista insinöörityövoimaa, rakentamisen, suunnittelun, erilaisten osaprosessien voimaan sekä rakennusvaiheessa että käytössä ja kunnossapidossa. Onko mahdollista saada mikrofoni? No niin, hyvää iltaa kaikille läsnäolijoille. Ja olen aika tuntematon Lahdessakin. Mä vähän taustoittaisin, että kuka olen, koska mä puhun kohta semmoista asiasta, että saattaa joltakin korvet punettua. Mutta älkää pelätkö, en ole kyykäinen, joka lukentelee paratiisiin, vaan päinvastoin. Mun nimi on Pekka Pasanen ja olen eläkkeellä oleva diplomi-insinööri ja tehnyt elämäntyöni aika pitkälti energiatekniikan parissa. Mulla on Loviisan voimalaitoksen valvomo-oikeus työskennellä siellä. Sitten on muun muassa maakaasun käyttövalvojen lupakirja Lahteen. Sitten on muutamia sellaisia kohteita, joista voin sitten päätellä, että olen todella tämän alan tekniikan ihminen. Olen myös ankara luonnonsuojelija, mutta tämä ei tarkoita sitä, että olen semmoinen vihreä, joiden puolesta pitäisi kaikki pistää seisomaan, vaan olen huolissani suomalaisesta maisemasta. Liikun aina, kun lähden tuonne Vaatomaan, niin Lahdesta tuonne Lappiin. Siinä matkalla näkee niitä maisemia, joissa valitettavasti on tuulimyllyt sitten sotkemassa sitä hyvää näkymää. Tähän pitää ruveta kyllä ihan oikeasti kiinnittämään huomiota, että sanotaan nyt 10 vuoden kuluessa olla aika tiukin sen kanssa, että kuinka se mylly sopii sinne maisemaan. Jos joku on liikkunut tuolla Saksassa, Pohjois-Saksassa, siellä näkee sen, minkälaisia ne maisemat tällä hetkellä on. Mä oon jo ehkä noin 40 vuoden aikana ajanut autoa siellä aika paljon ja todennut, että ne maisemat on menneitä ajat sitten jo. Aikaisemmin siellä lainehti hienot viljapellot ja nyt ne on pelkkää tuulimyllyä täällä. Tähän mä haluan, että kiinnitätte huomiota, kun suunnittelette näitä. Jos se on mahdollista, mä en tarkoita sitä, että niitä ei saa laittaa, vaan ne pitäisi katsoa sellaisia paikkoja, että ne ei riko sitä maisemaa. Kiitoksia. Kiitos, erittäin hyvä ja tärkeä kommentti. Ja varmasti tulee myös olemaan
niin kuin toit esille, niin enenevissä määrin agendalla myös Suomessa. Suomea on todella suuri määrä kehitteillä näitä tuulivoimahankkeita, samoin kuin aurinkovoimahankkeita. Ja Renkaashan me ei itse kehitetä näitä tuulivoimaa, ostamme sähköä uusista puistoista, mutta toki tiedän, kun keskustelen paljon alan toimijoiden kanssa, että sielläkin heidän pitää hyvin tarkkaan huomioida sitten myös se biodiversiteetti ja monimuotoisuus ja siihen liittyvät asiat ja ottaa niitä esiin suunnittelussa. Maisema varmasti osana myös yksi niistä, mutta hyvin tärkeä huomio. Kiitos. Mä synkkaan tuota äskeistä tuulivoimaa. Sama koskee näitä aurinkopaneeleja. Ei niilläkään kokonaisena todella kannata tilaa. Sen takia mä olen ydinvoiman kannattaja, joka on hyvin tärkeä asia. Sitä pitäisi saada lisää. Se on todella kestävä. Joo, mä nyt vähän palaan siihen alkuperäiseen. Eli siinä kuva oli siellä ja Timo Tarvalla edelleen. Siinä oli piippu, aika korkea piippu. Tässä teistä näin, mitä sieltä piipun päästä sitten oikein tulee tämä prosessi, pitää olla kaiken kaikkiaan aika lailla. Kuvittelin, että tämä kyllä kuuluu ilman mikrofoniakin, niin kuin Vasasenkin puheen tuolta olisin kuullut ilman. Mutta kysymys oli sitä piipusta, että kun on korkea piippu, niin mitä sieltä piipun päästä tulee. Ympäristölupahakemushan teillä on olemassa siellä ja se on julkisesti ilmeisesti luettavissa netistä. Ja muistaakseni sitä luinkin tuossa syksyllä vai koska se oli siellä, siinä oli jotain 60 sivua tekstiä, että sieltähän saa aika paljon kaikenlaista irti. Joo, no ehkä ensin tuo kommenttina, eli tuossa marras-joulukuussa julkaistiin tästä hankkeesta sen kuin ympäristövaikutusten arvioinnin ensimmäinen osuus, se niin kuin hyvä ohjelma, ja nyt ollaan sen jälkeen siihen tulleiden kommenttien ja ELY-keskukselta ja monituleiden perusteella valmisteltu tätä niin kuin hyvää selostusta, missä on sitten tarkemmin käydään läpi ja se toivottavasti sitten Antti osaa kertoa tarkemmin aikataulusta, mutta se sitten tosiaan vielä tämmöinen kattavampi dokumentti. On totta, tuossa on riippuen se mitä prosessissa tehdään, eli tuolta Kymijärven voimalaitoksen savukaasusta osa tuota kuvassakin näkyvää putkisiltaa pitkin otetaan sinne hiilidioksidin talteenottoon. Ja se savukaasu itsessään sehän sisältää noin 10% hiilidioksidia. Osa siitä on sitten loppuosa lähinnä sitten vesihöyryä ja mitä tavallaan jäänteitä siinä niin Kymijärven voimalaitoksella hyvin paljon puhdistetaan jo sitä savukaasua. Sitä puhdistetaan vielä hiukan lisää tässä meidän voimalaitoksella. Hiilidioksidi otetaan talteen. Se ikään kuin jäännös, mikä siitä tulee, niin päästetään sitten sen prosessin jälkeen ulos. Eli se ikään kuin vähentää tuolta Kymijärven voimalaitokselta sen osuuden verran sitä savukaasuvirtaa ja loppu tulee sitten tuolta puolelta. Tästä heti syntyy sellainen lisäkysymys, että kutsut tätä niin voimalaitokseksi. Voimalaitoshan on laitos, joka tuottaa sähköä. Ja täällä tuotetaan tätä vihreää vetyä. Kyllä, se on vähän niin kuin toisinpäin käännetty, että Kymijärvelläkin vielä täällä voimalaitoksen puolella tuotetaan erilaisista biopolttoaineista sähköä ja lämpöä, ja tässä meidän prosessissa sitten sähköstä tehdäänkin polttoainetta ja lämpöä. Näin se energiamurros myös kääntää toisinpäin näiden prosessit. Eli tämä on niin käänteinen voimalaitos. Vastataan varmasti mielellään myös lisää kysymyksiin, jos tulee mieleen jotain. Joo, ole hyvä. Kysyn tuossa, kun Tappinekin oli tuossa alussa investointilistalla esimerkiksi isot sähkökattilat, ja mitään tulee julkisuudessakin kirjoitteita, mutta siellä aika monen paikka, joka on täysin ymmärrettävä, että saadaan tuotantojohtaja. Miten se toimii sitten, jos on sähkökattilat päällä ja silloin siellä kakkostaisiin? No joo, siis kyllä meillä sähkökattiloita ajetaan, mutta ei tule, sanotaan, että tuo perustuotanto tulee pysymään edelleenkin tuossa
joko Kemijärvi 2 tai Kemijärvi 3 perässä suurimman osan vuotta. Sitten on niin kuin, toki niin kuin laitosten huoltoaikaa ja muuta, niin voi olla lyhyitä hetkiä, että niissä sitten katsotaan, että miten tarviiko niihin varautua jollain tavalla vai ei. Mutta savukaasun polttamisesta ei vielä ihan näillä investoinneilla, mitä me nyt ollaan tekemässä, niin päästä ihan täysin eroon, että kyllä se tulee jatkumaan vielä. Näiden nykyisten laitosten hyödyntäminen aina sinne 240 asti, vähän pidemmän. Siinä on se niin, että kesällä on usein se sähkövalta ja silloin se näyttää siltä, että se kannattaa monta sähkövaltaa. Siinä on taas puoli. Juuri näin, että se on sitä hetkeä sitten, missä sitten katsotaan, että miten tätä prosessia on. Tähän liittyy pieni täydennys. Ja se oli puhe siitä, että tuotetaanko sähköllä kaukolämpöä, niin sitä on tuotettu laajassa aikana. Joo, mä tiedän, täällä on itse asiassa, mäkin olen nähnyt sen vanhan kattilan jäänteet tuolla Teivaanmäellä. Kyllä. 30 megawatt se oli erittäin kätevä. Se on juuri näin, että taisi olla, mäkin olen sen verran pitkä ollut energia-alalla, että tässä on kun tulin energia-alalle, niin silloin niin vähän vanhemmat kollegat kertoi siitä, että silloin kun Olkiluodon voimalaitoksen 1. ja 2. reaktori otettiin käyttöön, Suomessa oli niin paljon sähköä, että nyt piti rakentaa sähkökattiloita lämmöntuotantoon. Sen takia se mikrofoni, että kuuluu tuonne langoille. Niin kysymykseni kuuluu seuraavasti. Onko tarkoituksena tuottaa vetykaasua ainoastaan oman tarkoitukseen, eli polttoaineeksi itsellenne, vai myöskin kaupalliseen myyntiin? Kyllä, joo, kiitos kysymyksestä. Vetykaasua on pääasiallisesti tarkoitus tuottaa juuri tätä, niin kuin käytiin läpi se prosessi, eli vety ja hiilidioksidi yhdistetään tuohon uusiutuvaksi metaaniksi, eli se on se päätuote ja nimenomaan sen takia, että siellä on se käyttö ja tarve nyt, mutta suunnitellaan se prosessi sillä lailla, että pystytään myymään myös vetykaasua ulos ja sillä lailla niin esimerkiksi näihin kysymyksiin sitten, että jos sitä hiilidioksidia ei sitten tuolla pidemmällä tulevaisuudessa aina ole saatavilla ja toisaalta nähdään myös, että se vedyn käyttö myös liikenteessä ja muuten yleistyy, niin pystytään siihen vastaan. Mutta alkuvaiheessa kyllä kaikki on nyt tarkoitus mennä tuohon uusiutuvan metaanituotantoon. Haluaisin kannustaa kaikkia ottamaan, jos tässä alkaa kysymykset tyrehtyä, niin vaikkapa pullan mukaan lähtiössä, koska meidän näyttää olevan niitä tosi runsaasti täällä, niin toivottavasti saavat hyvän kodin. Tämä ei ollut tarkoitus sanoa, että kysymykset myös tähän loppuun, eli jos jotain tulee mieleen, niin ilman muuta niihin voidaan vielä vastata. Yksi sellainen Eli mun nimi on Mire Virta, mä oon ollut tuolla Hussassa kemikaalikäytön valvojana tämän tyyppisissä asioissa, niin sen takia minua kiinnostaa, että tämä vety, jos se on vaikka kuljetusvälineissä polttoaineena, niin minua hirvittää, että mitä sitten tapahtuu, kun tulee kolariin ja sattuu se vetysäiliö rikkoutumaan. Se on aikamoinen katastrofi. Toivottavasti se menee tuolla Launeen tunneliin tekemään sitä pommin. No, en ole Renkaasissa ollut sillä lailla kehittämässä näitä vetyrekkoja nimenomaan keskitetty tähän niin kuin kaasuun, jota on paljon biokaasua käytössä niin henkilöautoihin kuin rekkoihin ja tällä lailla, mutta uskoisin, että samalla lailla kuin näihin niin tuotantolaisiin, niin varmasti sitten niihin autoihin, niin siellä täytyy aikamoisen tiukat turvatoimet olla jo siinä suunnitteluvaiheessa ja varmasti näitä testata, mutta mulla ei valitettavasti, en ole perehtynyt juuri tähän asiaan, joka voin kyllä uskoa, että kiinnostaa sitten tulevia vetyauton käyttäjiä. Mä voin tähän ihan lyhyesti kommentoida, että mitä on japanilaisten kanssa keskustelua, hehän on yli 10 vuotta käyttänyt vetyliikenteessä, niin siellä ei tällaisia ongelmia ei ole tullut, että ne olisi
räjähdellyt yhteentörmäyksissä, mutta kyllä hyvin vahvasti tiedostetaan ikään kuin alalla, että tällaista missään nimessä haluta tapahtua, ja siksi pitää hyvin varovaisesti tehdä kaikki asiat. Kiitoksia, Pekka. Sen verran omasta puolestani, että nyt kun on tuon sähkön kanssa, niin kyllä mä niin näkisin, että siinä niin kuluttajatasolla niin ollaan hyvin pitkälle niin kuin tässä sähkössä, ja siellä sitten kaasuvety on siellä niin kuin varastona, josta sitten tuodaan sitä sähköä, ja just tämä kysyntäjousto, kulutusjousto, tehovuorottelu, niin siellä saadaan silloin tämä yhteinen koko homma. Ja mä näkisin vielä justiin se, että kehitettäisiin sitä ketjua, että kuluttaja, siirtäjä, energiamyyjä ja tuotanto, niin ne saataisiin toimimaan joustavasti keskenään, että siellä ei ole niin sellaisia eturistiriitoja, että nythän se on pikkusen tämä tilanne Suomessakin niin siiloutunut, että siellä on, niin kuin, on voimalaitoshenkilöitä, on siirtäjiä, myyjiä ja kuluttajia, ja pikkusen annetaan semmoista toisiaan, niin kuin voisi sanoa, että tyrmääviä lausuntoja ja vastuksia, että sitä yhteistä säveltä ei ole siihen ketjuun löytynyt, että ketjulenkit olisi niin kuin toimivia keskenään, ja sitten siellä hypätään sitä sun tätä tanssia koko ajan, että meidän tämä energiapolitiikka ja neuvonta on aika suoraan sanoen hajanaista, ja voisin sanoa tänä päivänä jopa vanhanaikaista. No niin, ihan hyvä seuraavalle kysyä. Ole hyvä. Yksi kysymys, joka oikeastaan on. No, eli vielä yksi kysymys tämän kaukolämmön osalta, ja nythän tämä ei tähän saliin tietysti tämä kysymys varsinaisesti kuulu, mutta tämähän on ongelma nyt, kun Suomessa pientalojen liittäminen kaukolämpöön on nyt aika haasteellista, koska siellä ei ole enää sitä kaavamääräystä eikä muuta, ja sitten jos tulee alue, josta tulee satunnaisia yksittäisiä kaukolämpöjä, niin se on kannattamatonta se liittäminen niiden niin kaukolämpöverkkoon. Eli siinä tämä vastapainetuotanto tässä maassa, mikä on erittäin kannattavaa ollut ja hyvä sähköntuotantomuoto, ja nyt tässä tarvittaisiin taas tätä, niin kuin tässä vetytaloudessakin, tätä kaukolämpöä siellä kuormana takana. Niin se asia pitäisi Suomessa jotenkin saada ratkaistua niin, että se olisi edelleen se pientalojen liittäminen olisi kannattavaa. Ja tässä kun kaukolämmö nousee nykypäivänä jatkuvasti, niin sieltä lähtee omakotitaloja ja muita, jopa kerrostalojakin niin muihin lämmitysmuotoihin. Että en tietysti tiedä millä tavalla ne pystyy ne laskemaan kannattavaksi. Ja tässä Pasaselle, jos sen verran vielä heittäisi, että kyllä se energia vaan on aika käyttää siellä kotona, että jos ei sillä tuulimyllyllä sitä tehdä, niin millä se sitten tehdään. Tietysti tuulimyllytekniikoitakin tietysti voisi olla kenties pienempiä ja pienemmällä tuulella toimivia, että siinä pitäisi näitä isoja potkurimyllyjä ehkä saada erilaisella tekniikalla toimiviksi. Mutta että jos tätä arvostellaan kovasti paljon, niin pitäisi sitten olla myös vaihtoehtoja siinä. Että ei mulla muuta. Kiitos. Voisi tähän kyllä kommentoida, että minä pidän niin sähkölämmitystä eri muodoissaan niin tiekohteissa kaukolämmön niin kuin täydentäjänä, ja kaukolämmöt on niin kuin isoihin kohteisiin, koska ei sitä pientä energiamäärää, että jos me nyt mennään niin kuin kehityksessä siihen, että meillä on pieniä energiamääriä, että tuommoinen omana kotitalo, niin sen lämmitystehotarve on siellä, tai kulutus niin on siellä 5 megawatin, eli 5000 kilowatin, 3000 ja 5000 megawatin luokkaan, niin ei kannata maksuja putkia lähteä viemään sinne. Että minä rajaisin kyllä sen, niin kuin voi sanoa, että pitkän energiakokemuksen saavutta. Se on vain kaupunkien keskustaa, ja pientalot on sitten, niin kuin voi sanoa, että siellä sähköeuropeassa sähkö on ainoastaan niin kuin näiden samaten sitten näiden kaasuputkien kanssa, niin ei kannata ihan joka torppaa viedä, vaan kyllä ne on niin kuin ammattilaisten
hommia ja teollisuuskasvatuksia ja semmoisia, että näin mä sen niin itse näkisin. Ja voisi vielä niin Joudilta kysyä ja kommentoida, että ollaanko me samalla ajatuksella. Joo, ehdottomasti, että tietenkin niin mielellään pidetään nykyiset kaukolämpöasiakkaat, kaikki myös ne pientaloasiakkaat, jotka meillä on. Mutta että kyllä tämä on, että nykyiset pientalot on sen verran energiatehokkaita, että ei niitä uusia alueita juurikaan kannata kaukolämpöön liittää. Ja ylipäätään tämmöinen kaukolämpöpakosta puhuminen, niin emme alalla haluta sellaista enää puhua, että asiakkaalla pitää olla mahdollisuus valita oma lämmitysmuotonsa ja kaukolämpö kilpailee näiden muiden lämmitysmuotojen kanssa, että se on hyvä näkyy. Tuleeko vielä noin kysymyksiä, nämä saada odottaa siellä mielenkiinnolla, että nämä noin etuasioihin, niin onko kellot jo siinä vaiheessa, että pitää lopettaa, että selvä, se on ihan. Silloin niin minä kiitän luennoitsijoita ja kiitoksia kovasti, että pääsitte tulemaan ja kiitoksia Lännualla oleville ja me jatkamme ilmeisesti 25.5. Odottakaa sen verran luennoitsijat, niin minulla on pieni muistaminen teille, niin siinä mielessä päästään